Ollaan täällä Venesjärvellä Lesosella ja hän on kerännyt tänne tällaisia vanhoja esineitä. No niin, no. Ja hänellä on yöpymispaikkoja linja-autolliselle ihmisiä. Olimme juuri hänen kotonaan teellä. Letuilla oltiin. On 10. päivä lokakuuta ja aurinko paistaa tosi ihanasti. Kyllä aurinko vielä lämmittää, mutta jos sinua pissattaa, niin pissaa nurkalle. Takana näkyy Venejärvi.